rakennettu ympäristö, se on aivan uusi hakukohde ja siinä yhdistyy aiemmin omina hakukohteinaan olleet kiinteistötalous ja liikennetekniikka ja sitten täällä insinööritieteessä ihan uutena maankäytön suunnittelu. Kolme eri oppituolia, joiden kautta koetetaan rakentaa tämmöinen systeeminen ymmärrys siitä, että mitä rakennettu ympäristö on. Varmaankin tärkeimpiä asioita, mitä mä oon oppinut tai alkanut ymmärtää, on ollut tommonen rakennetun ympäristön tai kaupungin kehitys ja mistä se juontaa juurensa ja miten tämä kiinteistömaailma tässä nyt kehittyy eteenpäin. Ja hyvänä esimerkkinä on se, kun katson omasta asuntoni ikkunasta ulos, niin siinä on rakennustyömaata ja sitten nyt mä tiedän, että miksi siinä on ja miltä se tulevaisuudessa näyttämään, kun mä tiedän, mikä se prosessi ja mitkä ne menetelmät on, miten se toimii. Mä oon huomannut, että yliopistossa opittuja asioita ei oikeastaan voi eritellä kauhean tarkasti. Että lähinnä täällä on oppinut, että miten katsotaan asioita uusista näkökulmista ja että miten tämä koko maailma toimii. Ja, no tietysti mä oon oppinut myös, että miten lasketaan matriisista diskriminantti tai miten liikennetiheys määritetään, mutta ehkä se yleiskuvan kehittyminen on se, mikä täällä on, mitä täällä on eniten oppinut. Kiinnostavinta mun opiskeluissa on ollut käytännönläheiset kurssit. Meillä oli esimerkiksi tämmöinen detaljikaavoituksen kurssi, missä piti tehdä ihan asemakaava alusta loppuun. Että siis, kun pääsee itse tekemään näillä kursseilla, oppii paljon paremmin kuin tenttimällä. Kiinnostavinta on varmaan ollut ehkä se monitieteellisyys, eli on päässyt eri alojen opiskelijoiden kanssa ratkaisemaan samaa pulmaa. Ja kun kaikilla on kuitenkin jotain omaa näkemystä ja omaa osaamista tuoda siihen, niin se löytyy usein erilaisia ratkaisuja siihen. Pakko sanoa, että mä oon kyllä ollut tosi innoissani myös tuosta opiskelijakulttuurista. Vaikka toisaalta on ollut myös innostavaa oppia, että miten vaikka ruuhkat liikenteessä syntyy. Mä oon huomannut, että hyvällä porukalla opiskelu on paljon kivempaa. Ja siinä samalla kerryttää helposti opintopisteitäkin. No mä ite näen, että Otaniemi on ollut täynnä kaikennäköisiä mahdollisuuksia liittyen sitten eri asioiden harrastamiseen tai mahtavien ihmisten tapaamiseen. Sen ohella sitten tietysti pitää muistaa keskittyä riittävästi siihen kouluun, koska se on se opiskelijan pääasiallinen tehtävä. No mä oon huomannut, että yliopisto-opinnot on ollut semmoinen hyvä perusta tai pohja, jonka päällä on sitten työelämässä voinut rakentaa näitä perusosaamisia, mitä sitä tarvitaan. No mun toiveena olisi työskennellä tulevaisuudessa kiinteistökehittämisen parissa, mikä tarkoittaa siis olemassa olevien kiinteistöjen muokkaamista sillä tavalla, että ne vastaa paremmin nykyisiä tarpeita tai nykyistä kysyntää. Ihmisten ja tavaroiden liikkuminen ei tule loppumaan ihan heti, joten töitä on ainakin tarjolla ikuisesti. Jos ajattelisi rakennetun ympäristön niin yhteiskunnallisten merkitystä, minkälaisten asioiden parissa ollaan vaikuttajana, kun tullaan tälle alalle, niin ensinnäkin rakennetun ympäristöön liittyy 20% meidän työpaikoista. 30% meidän bruttokansantuotteista. Rakennettuun ympäristöön tehdyillä muutoksilla vaikutetaan asioihin, joiden merkitys on 50% niistä toimista, joilla voidaan vaikuttaa ilmastonmuutokseen, ja se on 70% meidän kansallisvarallisuudesta. Kannattaa ennakkoluulottomasti lähteä opiskelemaan, vaikka ei tietäisi, mikä se oma ala on. Et eihän sitä voi tietää, mitä haluaa opiskella, jos ei käy kokeilemassa niitä eri aloja. Mä ainakin uskon löytäneeni oman juttuni täältä. Tervetuloa autoon oppimaan rakennetun ympäristön asiantuntija.